Päivää päivää katsojat ja tervetuloa jälleen uuteen jaksoon sarjassa Video Unboxer. Mä en yhtäkkiä, en muista yhtään monesko jakso tää, onks tää 36, 37, 38, ei se mitään. Mä kirjoitan sen numeron kyllä tähän videon otsikkoon kyllä. Mutta mistä niitä tietää, niitä on niin helvetisti jo. Mutta, aloitetaanpa setin kiertäminen. Ja meillä on mail callissa pari elokuvaa. Mulla on tässä tämmönen huuto netistä ostettu Duffy, Tangerin kettu. Elikkä kuten kuvasta näkyy, tässä on Showtimein tämmönen Video Express pienikanta. Tämmönen oma, siis snapperkoppanen julkaisu. Eli snapperkoppa on tämmönen normaali ja hieman pienempi koppa. Ja sehän, niin kuin huomaatte, niin siis se... Tää VHS just ja just menee sinne sisälle. Ja sit siinä on tämmönen hauska pikku luukku, että se voi pistää näin, niin nyt sitä ei saa auki. Että niin kuin hyvin kätevä siis sillä, että kasetti ei välttämättä leviä helposti kyllä sitten käsiin. Eli, mutta elokuvasta niin kuin en tiedä mitään, paitsi siinä on James Coburn ja sitten tässä oli ikäraja kielletty alle 8 vuotta. Ja tää oli muistaakseni vuodelta 69, 68 lukee takakannessa, ja tää on joku tämmönen veijäriseikkailuelokuva. Mutta tää, kuka tietää, tää voi olla ihan hyväkin, ja siis tosiaan nää Video Expressin, varsinkin jos siitä on tää snapper-kotelo, niin nää julkaisut on pääsääntöisesti aika harvinaisia kyllä, joten ihan hyvästä kasetista puhutaan, vaikka elokuva olisikin täyttä paskaa. Mutta ei elokuva voi olla täyttä paskaa, koska siinä on pääosassa James Coburn, mies, joka on tunnettu monesta kovaottaisesta toiminta-elokuvasta. Ja mies, joka muun muassa oli Bruce Leen oppilaana, kun Bruce Lee vielä oli elossa, ja opetti martial arts-taitoja. Joo. Kova jätkä. Valitettavasti kyllä on sittemmin siirtynyt manan majoille tämä mies. En nyt muista vuotta, koska se kuoli, mutta kuitenkin, uskokaa minua. Jep. Sitten hei, mulla on, kuulkaa, Brian De Palma-elokuvaa, painajainen, eli Obsession. Siinä lukee, jos ette mua usko, siinä lukee Brian De Palma, kyllä. Cliff Robertson ja Genevieve Bujold. Mitenköhän toi nimi? Mä oon monta kertaa miettinyt, mitenköhän toi äänetään. Genevieve Bujold. Onkohan se jotenkin sillä? Genevieve Bujold. No, okei. Okay. No, ei varmaan niinku idean saitte tosta kyllä. Sandra on kuin kopio Michaelin murhatusta vaimoista. Kuka on Sandra? Joo, mutta siis Brian De Palma on tyypillinen murhamysteeri. Multa löytyy vissiin ruottalainen DVD tässä jostain päin hyllyä. No totta kai, tää on Brian De Palma, tää on niinku näitä tämmösiä, ehkä enemmänkin, siis nää on näitä 70-luvun filmejä, 76 vuodelta, siis tässä on paljon tekemistä, paljon yhteistä niinku siis giallo-elokuvien, siis italialaisten murhamystereiden kanssa kyllä. Eli siis niinku jos niistä tykkää, niin tässä on varmasti hyvä herkkupala semmosille henkilöille. Ja siis kyllä, Brian De Palma on hyvä ohjaaja. Mulla oli muistaakseni, mulla on se, mä en nyt näe tuolta hyllystä, mutta toi vihreäkantinen Europavision julkaisu tästä painajaisesta. Se on samalla nimellä ja siis varmasti paljon harvinaisempi kuin tää Transworld Video julkaisu. Mutta ei tätäkään nyt kyllä niin varmaan kauhean usein vastaantuu. Ja minä maksoin tästä peräti 1 euron huutonetissä, että niin kerrankin tärppäs ihan kohtuuhintaan. Matskua kyllä. Joo. Jep, alright, heittäkää kommenttia painajaisesta. Ja hei, nyt verrataan tässä muuten näitä kasettien kokoa, nyt vaikka saman. Te huomaatte, että tää on, sanotaan toden 1,5 senttiä ehkä, tää pienempi tää snapperkotelo sitten, kuin tavallinen kasettikotelo. Ja siis niinku tää kansipaperi myös, että tähän ei taida mahtua tämmönen niinku tavallisen VHS:n kansapaperi tämmöiseen snapperiin. Että monesti niin kun tulee snappereita vastaan, niin se ei ole sama kotelo, että ne on vaan pistetty tavallisiin koteloihin, mikä on vähän lame. Mutta niin jos näitä pelkästään näitä snapperkoteloita tulee vastaan, niin ne kannattaa pelkästään nekin ottaa talteen kyllä, koska niin monet varmaan niistäkin maksaa jo jotain markkoja. Mennään sitten laatikkoon itse. Ja sitten heillä ensimmäisenä on Harvi Keitel ja Madonna-elokuvassa Snake Eyes, käärmeen silmä.
No, kyllä mä osaan oikeastikin lausua englantia, eli snake eyes, käärmeen silmä. Mutta se on hauskempaa välillä lausua, okei, snake eyes, ja tän on ohjannut Abel Ferrara, eli Abel Ferrara-elokuva. Vuodelta 1993, eli olikos Bad Lieutenant, niin onko se tehty 91 vai 92, mutta anyways se on varmasti tätä ennen tehty vissiinkin, Bad Lieutenant, varmasti on. Mutta niin kuin, tää ei ole missään mielessä yhtään niin hyvä elokuva kuin Bad Lieutenant, koska niin kuin, mun mielestä Bad Lieutenant on kyllä yksi niin kuin, tämmöistä niin kuin feel bad movien niin kuin eliittiä kyllä. Ja tää ei nyt ollut vaan ihan niin hyvä, että vähän tämmönen perinteisemmän tyylinen rikoselokuva sitten tää taisi olla, jos nyt niin muistikuvani minua oikein palvelemat. Joo, ja siis Madonnahan yritti silloin, sanotaan 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa niin kun olla sitten vähän enemmänkin tulla näihin filmipuolelle hommiin sitten, mutta niin kuin jostain syystä Madonna filmiura ei nyt vaan lähtenyt kauheasti nousuun. Se on ollut monessa filmissä, mutta niin kuin en mä oikein usko, että sillä on niin kuin ollut läheskään semmoista menestystä filminäyttelijänä kuin taas sitten laulajana. Siis niin kuin, tämä ei ole uskon asia, tämä on tieto, siis minä tiedän, että näin ei ole. Mutta joo, siinä on semmoinen kuriositeetti, eli jos haluatte nähdä Abel Ferrara-elokuvassa Harvey Keitelin ja Madonnan, niin tää on ainoa keino näin tehdä. Yes. Sitten, mennään eteenpäin. Punainen enkeli. Pamela DiBella, Leslie Bega, Jeffrey Dean Morgan. Vallanhimo koston halu, tämä yö on kohtalokas. Ui, kuulostaa pahalta. Ei vaan, mä kaappasin tän jo just tossa ja näytti kyllä hauskalta kalkkunailla, kun tää. Ja mä tykkäsin siitä, että tää pituuskin oli reilusti alle 80 minuuttia. Tässä lukee takakannassa tunti 16 minuuttia. Ui. Ei vittu, mikä se hienompaa, jos on paljon filmejä, niin jos ne on niinku, tiedätkö, niinku alle 80 minuuttisia, niin voi katsoa useamman kerralla kyllä. Eikä mitään 149 tai jotain semmoista, niin kuin, semmoista potaskaa, vaan niin kuin rehellisesti tunti 16 vittu. Tää on meidän vittu tarina, jos ei sua vittu kiinnosta lyhyt filmi, niin me sitten jumalauta, me kattoo jotain pienempää sitten. Satana, me kattoo vaikka Ben Hur tai jotain niin kuin vittu Once Upon Time in America, mutta niin kuin, jos ei sulle kelpaa tämmönen action-filmi, niin, se on sitten semmoinen, että haista sää vittu, niin kuin niin ne tekijät varmaan ajatteli kyllä tätä tehdessä. Mutta joo, tarpeeksi hölisin kyllä tästä elokuvasta, jotain on nähnyt, mä vaan kaappasin, siinä näkyy olevan veripussi, ammuskeluja ja sitten paljaita tissejä kyllä, ja kaiken näköistä hauskaa, mikä vetoaa tämmöiseen videovuokraamon nutipäähän 90-luvulla. Miksi ei myös 2010-luvulla? Sitten joku tämmönen, näyttää tosi boringilta, Lou Diamond Phillips, Kate Vernon, Rakastajan sydän, Tappajan kädet. Oho, ja. Eli kyseessä nyt on varmaan taas tämmönen tyypillinen eroottinen thrilleri 90-luvun alkupäästä ja tarkkaan ottaen 93 vuodelta. Vittu, mulla on nyt ollut, tää on jo toinen vitu laatikko, mikä mulla on peräkkäin. Ne on just näitä vitu Egmontin kurapaskaperse-filmejä, saatana, 90-luvun alusta. Niin kuin, vittu, näissä ei ole mitään niin kuin hauskaa. Siis tää on niin kuin, vaan niin kuin, vittu, tää on kuin töissä olisi, kun mä en joudun näistä puhua. Voi vittu, niin kuin oikeesti vittu. Okei, kyllä mä vähän lunttasin tosta niin kuin seuraava laatikko, siellä on kunnon tavaraa. Mutta siis sori oikeesti, niin kuin nää vittu. It's a dirty job, but someone's gonna take out the garbage, joo. No joo, mutta ei tästä se enempää, niin kuin, siis tää on joku tämmönen, no siis sinänsä Lou Diamond Phillips on ihan hyvä näyttelijä, mutta niin kuin, nää on justiin näitä tämmösiä, että niin kuin, vaikka olisin nähnyt, niin en varmaan muistaisi, että olisin nähnyt. Sitten meillä on hei kuulkaa, Jeremy Irons ja Juliette Binoche elokuvassa Damage. Ja budjim dan Jeremy Irons, Egmont film. Hänen rakkautensa oli taivas, hänen rakkautensa oli helvetti. Alright. Joo, siis mä tiedän tämän elokuvan kyllä, mä en ole varma, onko mä ikinä nähnyt. Toisaalta tietysti Jeremy Irons on äärimmäisen hyvä näyttelijä, se on ollut monessa hyvässä leffassa, kuten esimerkiksi Cronenbergin tässä tämä kaksoiselokuva kaksoisista, tämä
Nyt tuli aivokatkos. Mikä helvetti se oli se, missä ne on kaksosia. No, oi, kyllä te kaikki tiedätte, mistä mä puhun. Ja sitten Die Hard with a Vengeanceissa, yksi mun suosikki action-filmeistä, Jeremy Irons on siinä. Ja sitten varmaan paljon monessa muussakin hyvässä filmissä, mutta Damagea en välttämättä ole ikinä nähnyt, kyllä. Vittu, mä rupes hämää. Mikä se Cronenbergin filmi on, missä ne on? Dead Ringers, yes. Mennään eteenpäin. Katse kuolemaan. Jack Culligan on tossa kuvassa. Joo, Jack Culligan elokuvassa The Psychic. Okei. No niin, eli Jack Culliganhan tunnetaan varmaankin parhaiten elokuvasta Gremlins. Hänet tunnetaan myös Waxwork 1 ja 2 elokuvista. Häntä ei välttämättä tunneta tästä elokuvasta. Ainakin tää on mulle ihan uusi tuttu. Mutta kuitenkin. Patrick näkee unia naisista, kaunuorista naisista, kaunista naisista, kuolleista naisista. Patrick on selvännäkijä. Viime aikoina häntä ovat piinäneet yölliset painajaiset, jotka aamulla ovat osoittautuneet julmaksi todellisuudeksi. Psykopaattinen kuristaja on iskenyt jälleen. Unien raat murhat ovat täyttä totta. Vain Patrick tietää tappajan henkilöllisyyden, mutta kukaan ei usko häntä. Hän tietää myös, kuka seuraava uhri on. Nainen, jota hän itse rakastaa. Patrick on yksin ja epätoivoinen, mutta pystyykö hän näkemään tulevaisuuteen? Pystyykö hän muuttamaan sen? Eli siis kuten tuosta kuulitte, niin kyseessähän on varsin peruskamaa kyllä. Joo. Ai vittu. Vaarallinen serkku. Joo. Mel Harris, David Keith. David Keith hän oli tuossa elokuvassa tää toi tappajan Eyes of the Strange. Eli siis tappajan silmät on se suomenkielinen nimi. White of the Eye. Joo. White of the Eye näytettiin tuolla jopa Cinemadromessa, ja sehän on ihan ok filmi, joskin se, kun se tuli, mä en ole sitä aikaisemmin nähnyt, niin kun se tuli, niin se oli täysin erilainen filmi, mitä mä ajattelin, että siis kyseessähän on tämmönen thrilleri, ja siis niin kuin tosi outo thrilleri, mutta niin, hei, miksi mä puhun White of the Eyesta, mun pitäisi puhua vaarallisesta serkusta, mä aloin puhun David Keatistä. Mutta joo, tästä mä en tiedä sitten kauheasti mitään. Richard Sullivanilla on rakastava vaimo, reipas poika, menestyvä työpaikka, auto ja omakotitalo. Kaikki, mitä hänen serkkunsa Harry Young on ikinä halunnut. Eli siis varmaan tässä on tämmönen ehkä perus tämmönen Stalker-elokuva kyseessä. Joo, ja mikä siinä, jos ne on hyvin tehtyjä, nehän voi olla ihan mielenkiintoisia. Jos joku on tän nähnyt, niin hei, pistäkää tohon alas kuule videon alas kommenttia ehdottomasti. Niin kuin oikeasti mua saa auttaa näissä, niin kuin, siis koska monia mä en ole nähnyt ollenkaan kyllä. Niin mä mielelläni kuuntelen kyllä neuvoja. Harvey Keitel, kova keikka Lontoossa. No vittu, Harvey Keitel, sehän oli just tuossa Madonnan kanssa tuossa edellisessä muutama filmi takaperi. Ja Harvey Keitel on aina kova jäbä, se on ollut monessa hyvässä leffassa kyllä. Ja niin jostain syystä Harvey Keitel ja ei nykyään enää näe. No tietysti nykyään se on varmaan jo aika vanha, mutta mun mielestä se lopetteli vähän niin kuin, ehkä niin kuin, se vähän niin kuin Pulp Fictionin jälkeen niin kuin alkoi lopettelemaan niin kuin näitä filmihommia sitten. Tääkin on tehty 93 ja onko Pulp Fiction 94? Niin kai se on sitten niin kuin päättänyt, että okei, nyt mä oon kyllä aika huipulla, niin tai mä varmaan lopettelen. Kuka tietää, mihin Harvey Keitel meni? Niin kuin, siis kyllähän siitä varmasti löytyy paljon internetsistä juttua, mutta niin kuin mä en nyt yhtäkkiä osaa sanoa, että se on varmaan vaan lopettanut, en mä jaksa. Niin kuin, onhan se niin. Onhan tietysti niin kuin siis tämmönen, kun lähdetään kuvaan leffaa, niin se on raskasta puuhaa. Sä joudut monta kuukautta olen pois kotoa ja niin kuin näin, että sä et näe esimerkiksi perhettä tai niin kuin muitakaan läheisiä. Sä joudut vaan niin kuin reissaan, se on sitä reissumiehen elämää. Mutta voihan olla, että esimerkiksi Harvey Keitel on niin kuin alkanut tekemään muita hommia, esimerkiksi mennyt teatteriin tai jotain semmoista. Kuka tietää? Laittakaa hei kuule jotain juttuja tuohon, mä tykkään lueskella juttuja. Mutta hei, tää leffa, ihanteena USA, amfetamiinin katukauppa kukoistaa ja järjestäytynyt rikollisuus värvää uusia tulokkaita riveihinsä Lontoossa. Kaiken takana on amerikkalainen Carl Fraser, jonka tuotemerkkinä on luoti päähän ja viisi vartaloon. Nice. New Yorkin poliisi huume etsivä John Harris, Harvey Keitel, saa keikan Lontooseen. Harrisin tehtävä
on varoittaa Amerikan huumemafian levittäytymisestä Eurooppaan, mutta kaiken tärkeimmäksi päämääräksi hänellä nousee vanhan tuttavansa Fraserin nappaaminen. Okei, aika perus juonikuvia taas tässäkin. Mä haluaisin niin ajatella, että tää on se sama kyttä, mikä oli tuossa Bad Lieutenantista. Se vaan niin kuin menisi Lontooseen. Oi, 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 sitä saisi kyllä hyvän leffan aikaa varmasti. Se menisi sinne vetää heti crackia ja niin kuin menisi gamblään ja kaikkea muutakin hauskaa. Menisi huoriin ja niin. Se olisi kyllä kova keikka Lontoossa se leffa. Ja sitten! Oi, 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 mä oon odottanut pitkään, että pääsen puhumaan tästä leffasta, mutta nyt mä pääsen puhumaan tästä, ai saatana, John Lithgow ja Denzel Washingtonin elokuvassa Harha luoti. Ja tää on ohjannut Russell Mulcahy ja tää on vuodelta 90, kyllä, tää on saatana, ootteko te nähnyt tän leffan, tää on helvetin hyvä leffa, Eli Denzel näyttelee kyttää, joka nappaa tämän John Lithgown esittämään psykopaatin. Ja sitten tämä joutuu linnaan, tämä John Lithgow-hahmo Blake joutuu. Ja sitten tämä kyttä, mikä nappasi sen, niin kuin etenee nopeasti tämän bustin jälkeen niin kuin urallaan. Ja sitten siitä tulee poliitikko. Ja sitten koko tämän ajan, kun tämä Blake on vankilassa, se niin kuin keksii tämmöisen fiksaation tähän kyttään. Se on kerännyt kaikki lehtileitteet. Ja se on päättänyt, kun se pääsee linnasta ulos, että se tekee tästä Denzelin elämästä täyttä helvettiä. Ja näinhän tapahtuu kyllä. Niin kun, siis mun mielestä erinomaisen viihdyttävä tämmöinen psykotoimintatrilleri kyllä. Ja siis niin kun, todella verinen. Tämähän on leikattu varmaan minuutin pari tai jotain, tämä suomalainen kasetti. Tässä on niin kun, tosi rajuja kohtauksia. Muun muassa Highlander-tyylinen gladiaattoritappelu sellin seinien sisällä ja verisiä ampumisia tietysti kosolti. Ja sitten niin kuin mun suosikki, tämä vankilapako, missä niin kuin, vedetään sitä pöytäsahalla kyttä halki, että niin kuin, no okei, mä vähän liioittelen, mutta siis selvästi niin kuin sahataan rintaan sillä, että siis tämä elokuva ei niin kuin säästele kyllä niin kuin missään nimessä raakuuksien määrässä, kyllä. Ja sitten tämä lopputaistelu Denzelin ja Blakein välillä on myös erinomaisen verinen. Mutta niin kuin näitä kohtauksia on turha haikailla kyllä tästä kasetista, koska niin kuin tämä on varmasti aika tehokkaasti kyllä niin kuin sensuroitu sitten. Mutta tämä löytyy kyllä, tämä on peräti kahdesti julkaistu DVD:nä. Mulla on tuolla hyllyssä, mä olisin voinut tietysti ottaa tähän esiinkin ne, mutta siis oli vissiin, no, onko se Universalin julkaisu, missä on anamorfinen videscreen kuva, ja sitten on Future-filmi julkaisu, missä on letterboxattu kuva. Ja luonnollisesti tämä toinen, ensimmäinen julkaisu on tästä parempi, jossa on anamorfinen widescreen kuva. Tämähän on siis tosi leveille kuvattu 2.35 tai 3.9. Että niin kun. Ja tietysti, paitsi että tämä VHS on leikattu, niin tietysti niin kun myös tämä on täyskuvalla. Että niin kun, tässä ei juuri ole mitään iloa katsoa, mutta ilo on kyllä puhua aina tästä elokuvasta, koska tämä on varsin vähän tunnettu. Esimerkiksi Karon kanssa tuossa viimeisessä, kun kuvaltiin hikisiä leffanörttejä, niin se ei ole ikinä kuullutkaan tässä. Ja mä epäilen, että siellä kotikatsomassakin taitaa olla moni tyyppi, mikä ei koskaan kuullut. Joten nyt hopi, menkääpä metsästämään Harha luotia sitten. Minä suosittelen, annan vilpittömästi suosituksen tälle. No en tästä tiedä sitä, onko tälle just vilpitöntä suositusta, Kaistapäinen kortteeri. Jotenkin tämä nimi on tuttu. Siinä onkin Kirsti Alloy, Madhouse on alkuperäinen nimi. Donald C. Klune. Okei, kaikki oli hyvin, kunnes vieraat tulivat jäädäkseen, Kaistapäinen kortteeri. Joo, komediafilmi 90-luvulta, 90-luvun tasan 90, Orionin tuottama, varmaan on, ihan varmaan, joo, katsottava. Tää oli vielä sitä aikaa, kun Kirsti Alleykin teki elokuvia. Joo, en ole nähnyt. Enkä tätäkään kauhu. Ally Sheedy, Miles O'Keefe, oi, Miles O'Keefe. Miles O'Keefehän tunnetaan parhaiten italialaisesta miekkailuelokuvistaan mukaan lukien esimerkiksi niin kuin toi Ator taisteleva kotka. Miles O'Keefe on hieno mies. Onks tää sitten niin kuin, olisikohan, mitä? Ei, se on Rocky S. Bannon, ei ollut Dan O'Bannon. Mä hetken aikaa luotetaan Dan O'Bannonin elokuva. Joo. Fear.
En mä osaa sanoa mitään tästä. Tässä on niin kuin, no, paitsi tää justiin, että niin kuin Miles O'Keefe on siinä. Hieno kans, ihan ok. Niin kuin siis, tässä on myös niin kuin yksi pointti, niin kuin, mikä näissä justiin 90-luvun filmeissä, niin kuin, siis kattokaa tätä. Niin kuin, nämä on kaikki justiin näitä tämmöisiä valokuva kämäsiä vitun fotosoppattuja. Tämä ei nyt siis huonosti tehtyä, mutta niin kuin, siis tosi niin kuin tylsiä kansia. Että niin kuin, jos vertaa niin kuin räikeisimpiin 80-luvun kansiin, niin siinä ne on semmoisia niin kuin maalauksia. Ja niissä on niin kuin liioteltu asioita. Ne on niin kuin tosi houkuttelivia. Mutta siis jos multa kysytään, niin kuin, tämä on varmaan tämän pinkan paras ollut. Mutta niin kuin, näitä ei ole kyllä suunniteltu sillä tavalla, niin kuin, sillä tavalla, että wow, hei, halutaan markkinoida tätä leffaa. Niin kuin, että vittu, halutaan kertoa tästä tosi paljon tässä kannessa. Vaan. Niin selvästi juu, 90-luvulla alettiin niin kuin painottaa niin kuin näyttelijöitä niin kuin sen filmin yli näissä kansissa. Ja mun mielestä se on tosi masentava kehitys. Ja siis tää oikeesti kulminoitu jossain Screamin julisteessa. Siinä on niinku näyttelijät vaan niinku, how lame! Niinku mietin niin oikeesti niinku teekö Friday the 13th. Niinku, jos siinä on niinku Kevin Baconin kuva ja niitten muuten tyyppi. Ne ois vaan niinku sen kannassa. Näin. Niinku, voi vittu, onpa tosi kiinnostava. Tai Burningin sen sijaan, että siinä on se kuuluisa puutarhasaksi siluetti siinä kannessa maalattuna, niin siinä on niinku tää Seinfeldin George ja ne muut tyypit noissa ja kannessa on. Näin. Paskaa, saatan. Rupes oikein vituttaa, saatan. Ark! Jeff Bridges, no se on hyvä näyttelijä. Edward Furlong, okei. Okay. Siis Edward Furlongin on tehnyt Terminator 2 jälkeenkin vielä jotain. Ok. Tää on 92, eli tää on tullut vuotta myöhemmin kuin Terminator 2. Tämä elokuva sitten. Jaaha. Tämä on varmaan joku draama-komedia. Anna toisten menettää sydämensä, pidä sinä kiinni omastasi. Siinä on sydänten särkijän salaisuus. Okei, okay, boring. Mutta niin kuin, tämä on mielenkiintoista, tässä on justiin tämä Edward Furlong. Ja tässä on melkein saman ikäinen vielä tässä kuin Terminator 2. Tarviipa oikein mielenkiintoista katsoa tämä joskus, että niin kuin, mitenkä se jäbä on esittänyt sitten muita rooleja kuin, niin kuin nuorta John Connoria sitten. Joo. Joo. Semmonen. Äidin painajainen. Victoria Principal. Paul Sorvino. No, Paul Sorvino on ainakin hyvä näyttelijä. Se on monessa hyvässä leffassa. Ensimmäisenä mun hyvistä leffoista Paul Sorvinosta pitää mainita kyllä Goodfellas, eli Martin Scorsesen mestariteos, jossa näyttelee Joe Pesci, Robert De Niro sekä Ray Liotta kyllä. Joo, mutta niin Paul Sorvin on muitakin hyviä elokuvia. Melkein yhtä hyvä kuin Goodfellas on tietysti Larry Cohenin The Stuff. Ui, ui, vittu, se on kova leffa, se on yksi mun suosikeista. Saatana, mutta tästä mä en tiedä mitään, ja tää näyttää tylsältä. Ja taas niinku, valokuvat kansissa, ja sitten vielä tämmönen kämäisesti venytetty kuva, niinku, vittu, niinku, siis niinku, se ei vittu. En yhtään ihmettele, että niin kun monet ei kyllä kerää niin kun näitä 90-luvun alun kasetteja kyllä. Niin kun, en yhtään ihmettele. Mies uhkaa tappaa Lindan tyttären. Linda vannoo estävänsä sen. Tästä alkaa äidin painajainen. Joo, selvä. No, hei, tässä on tää äijä, ketä näytteli no se on aina joku pahismulkku, tää äijä. Mä en muista näyttelijän nimeä. Mutta hei, tuossa niinku, sanotaan tuossa Breaking Badissa ja sitten Better Call Saulissa se näyttelee sitä kovis patua, niin se on tässä vähän nuorempana. Mä nyt puhun anteeksi vähän uudemmista, mutta uskokaa tai jälkää, mä kattelen myös vähän uudempiakin sarjoja ja leffoja. Jees! Eilen muuten oltiin katsomassa Spike Leen elokuvaa Black KKK Klansmania. Täytyy sanoa, että ihan aika keskinkertainen filmi, mutta Jasper Pääkkönen oli varsin hyvän roolin veti siinä kyllä, että niin kuin, vittu, torilla tavataan Jasper Hollywoodiin, vittu, isoihin leffoihin, saatan. Joo, $1,000,000 keikka, tautisesti täppiä, valtavasti fyrkkaa, Dennis Farina, okei, Dennis Farinakin on paljon hyvissä leffoissa, kyllä, erikseen he ovat täysin vaarattomia yhdessä kuin lumimyrsky, hirmumyrsky, lumivyöry, ydinpommi ja maanjäristys. No okei, aika pahaa puhetta, mutta kyseessä varmasti on toimintakomedia, kyllä, niin siinä lukee. We are talking serious money on elokuvan nimi, ja siis niin kuin, kuten arvata saattaa, en ole ikinä kuullutkaan, enkä varsinkaan nähnyt tätä elokuvaa. Joo.
Mutta joo, nyt kerrankin on vähän edes ideaa tässä kannessa. Eli tässä on tämmönen, mitä, $100 seteri, vai monenko dollarin, joo, $100 seteri, ja sitten niinku, ne on tällä maalattu tai fotosopattu siihen päälle, mutta niinku paljon enemmän ideaa kuin tuossa kämäisessä paskassa. Joo. Mutta voi jopa olla ihan hyvä, onko tässä, ei ole ketään, niinku, ei ole ohjaajakaan, ei kyllä kuulosta mulle yhtään tutulta. Vittu. Mitä? Gun Crazy. Drew Barrymore. James LeGros. No niin, sinä on Drew Barrymore ennen tota no niin, Screamia. Ja selvästi jälkeen Firestarterin kyllä ja ET:n kyllä. Eli 92 vuodelta. Onko tämä sitten kuvattu 10 vuotta myöhemmin kuin ET? About jotain. Eikös ET tuli? Tuliko se 82? Joo. Samana vuonna kuin The Thing. Sehän tuli vissiin viikkoa ennen kuin The Thing. Ja mä syytän vähän ET:tä siitä, että se niinku pilasi Thingin box office mahdollisuudet. Satanan paska filmi. Thing on huomattavasti parempi elokuva. Mutta okei, pysytään nyt aiheita. Rakkaus teki heidät hulluksi. Anita 17 tietää kaiken miehistä. Howard 24 tietää kaiken aseista. Smith ja Wesson 44 tekee mitä käsketään. Okei, onko tämä tämmöinen vähän niin kuin road movie-tyylinen? Ainakin tästä kannesta saisi sen vaikutelman kyllä. Who knows? K-16 voi ehkä olla katsottavakin. Who knows? Who knows? Melanie Griffith, muukalainen keskellämme. Maailma vailla pahuutta. Ja murhaaja sen keskellä. Oh fuck me, fuck me. He olivat luodut toisille melkein. Emily Eden, New Yorkilais poliisi kovimmasta päästä, joutuu murhaajan jäljitteessä tekeytymään rauhallisen juutalaisyhteyden kuuliaiseksi jäseneksi. Tuhansia vuosia vanhojen tapojen ja sääntöjen omaksuminen osoittautuu vaikeaksi, etenkin kun kuka tahansa lähipiiristä saattaa olla kylmäverinen tappaja. Fuck you! Tulileikki. Jodie Foster, Dennis Hopper, Charlie Sheen, Joe Pesci, Fred Ward. Ui, nyt on kyllä kovat tekijät ja ui, ohjannut Alan Smithi. Eli sehän voi vain tarkoittaa hyvää elokuvaa. Niille, jotka ei tiedä, että mikä on Alan Smithi, niin se on se alias, jota kaikki semmoiset ohjaajat käyttää, jos ne ei halua käyttää omaa nimeensä tietyn elokuvan yhteydessä. Mutta miten tämmöinen filmi voi olla niin huono? Jos sulla on Jodie Foster, Dennis Hopper, Charlie Sheen, Joe Pesci ja Fred Ward samassa elokuvassa, niin miten se voi olla niin huono, että sä et halua omaa nimeä siihen? En tiedä. Sääntö numero 1. Älä rakastu uhriin. Jodie Foster, blablabla. Okei. Okay. Näyttämö on valmis. Tulileikki voi alkaa. Okei, tässä on tämmöinen mielenkiintoinen idea. Tässä kerrotaan, mitä hahmo ja mitä on hahmon motiivi tässä takakannessa. Kerrotaan se ja sitten niin kuin vaan lause. Näyttämö on valmis. Tulileikki voi alkaa. Okei, se on niin kuin mun mielestä mielenkiintoinen idea. Joo. Mutta joo, mikä vittu tämän satana... Backtrack on tämän oikea nimi. Joo, ei vittu. En ole kyllä varmaan nähnyt. Mutta jokainen Dennis Hopperin filmi on aina hyvä. Ja muitakin hyviä siinä oli kyllä. Ja Joe Pesci tietysti. Pesci on aina Pesci. Tapa tai tule tapetuksi. Jeff Fahey, Yancy Butler, James Coburn. Jälleen kerran kovat näyttelijät kyllä. Mr. Pike ei valehtele. Jos hän sanoo tappamassa sinut, hän tekee sen. No niin. Okei. Uutuus 9/94. Elikkä... Joo, melkein. Jos tämä tarkoittaa 9, tarkoittaisi niin kuin syyskuuta, niin melkein tämän kasetin ikä olisi sitten niin kuin tähän hetkeen mennessä 24 vuotta melkein. Hot damn. Kyllä sitä itseensäkin tuntee vähän vanhaksi kyllä. Koska mä oon sen tämän elänyt tämän ajan, kun tämmönenkin on ollut ihan uusi video vuokraamassa. Tapan vain ihmisiä, jotka ansaitsevat kuolla. Mr. Pike on ammattitappaja, erikoistunut onnettomuuksiin, tappaa yksityisen komitean käskystä. Vain rikollisia, joihin lain koura ei yletä. Kaunis nainen, intohiminen yö. Charlie Pike löytää itsensä automaattiaseen väärästä paikasta. Maalitauluna. Mutta häntä vaikeampaa saalista ei ole. Noni. Tämä vaikuttaa varsin pätevältä elokuvalta. The Hit List on alkuperäinen nimi. Tätä ei vitsinkään kannata sekoittaa William Lustigin elokuvan The Hit List, joka on vuodelta 1988, jota mä en ole vieläkään nähnyt, missä on Lance Henriksen. Mä haluan sitä jonain päivänä katsella. Mulla kyllä löytyy Hit List VHS, mutta niin kun se on leikattu, enkä ole sitä siis viitsinyt katsoa. Verivelka, C. Thomas Howell, John Severance, verivelka maksetaan käteisellä. Hei, mä jostain muistelen, että tää on jossain Gorehoundin sivuilla ollut tää kansi.
se on jotenkin jäänyt mieleen tota noin, niin en nyt muista minkä takia, mutta ehkä just sen takia, että niin kuin yleensä tämmöisiä elokuvia Gorehoundin sivuilla ei näkyn. Mutta jos kerta, kun kerta tämä Gorehoundissa oli mainittu, niin sehän automaattisesti varmaankin tarkoittaa sitä, että kyseessä on erinomainen elokuva. Tai sitten ei. Kun kaksinaamaista kostopeliä mutkistaa juunnittelua Kaunotar, Sean Severance ja salapeleinen ryöstösaalin kätköpaikan kartta, ei velan maksu välttämättä ehdi eräpäivän mennessä ja verivelan korko on kova. C. Thomas Howell, sehän on ollut paljon, oliko se, mistä se oli, se on tuttu, se on ollut kyllä niin kuin näissä 80-luvun filmeissä. Mä en yhtään saa päähän yhtäkään, mutta niin kuin kuitenkin. Joo, mennään eteenpäin, että tämä videokin saadaan joskus päätöksen. Veri löydy Texasissa. Oi. David Koresh puhui taivaasta, mutta järjesti helvetin. Onko tämä joku sniper-ampuja filmi sitten? Texas 93. Maailma pidätti henkeään 51 päivää. Sitten se tapahtui. David Koresh oli profeetaksi julistautunut epäonnistunut rockmuusikko, asehullu, joka osasi raamatun ulkoa ja sai 10 ihmiset seuraamaan vainoharrasia opetuksia. Jaa, perustuuko tämä siihen tosi tapahtumaan? Ilmeisesti sitten joo. Poliisi ja FBI piirittävät David Koresh ja hänen seurakuntaan 51 päivää 19. huhtikuuta 93. He kuolivat tulessa, kuten olivat vannoneet. Joukossa oli 17 lasta. Nonni, tosi tapahtumiin perustuva juttu siis tämä. Joo, kenties siitä saa ihan mielenkiintoisen film. In the line of duty, ambush in Waco. You Waco, saatana uskovainen hihhu ja saatanan paskahous. Joo. Jees. Ja sitten. Oi. Supershaftissa meillä on tänään Shaft 2. Shaft ja kylmä hymy. Ai. Tääkin on ollut pitkään kyllä meikäläisellä hakusessa ja vittuun tää kenkä saatana tieltä. Ja koska mulla on alun perinkin ollut jo tää Shaft 2 tässä, ei kun Shaft 1 ja nyt on Shaft 2, enää puuttuu Shaft ja orjakauppa. Sitten on kaikki Suomessa VHS:llä julkaistut Shaft-elokuvat. Ne tyypit, jotka on kasvanut tynnyrissä, eivätkä tiedä kuka on John Shaft, niin sanotaan niille, että se on Richard Roundtreen näyttelemä musta yksityisetsivä. Ja elokuvat on, ne on julkaistu, onko se 70, mä en näe nyt vuotta, mutta 70-luvun alkupäässä, 71 tai 72, jotain semmoista. Joo, tää jatko-osa on tullut 72, joten pakosti tää ensimmäinen osa on tullut 71 sitten. Niin se seikkailee New Yorkissa ja ja tekee kaikenlaisia erikoistehtäviä ja se, mikä tästä teki poikkeuksellisen, että tämä oli muistaakseni ensimmäinen ison studion tämmöinen niin sanottu Blaxploitaatio-elokuva. Eli tätä aikaisemmin niin kuin tämmöiset isot studiot, ja tässä tapauksessa MGM, ne ei ollut yhtään huomioinut tätä tämmöistä kasvavaa, urbaania, mustaa yleisöä. Mutta sitten haistoivat rahan sitten, kun näytti olevan kysyntää näille elokuvalle. Ja voidaan sanoa, että tämä oli yksi niistä leffoista, joka niin sanotusti aloitti koko genren. Tätä ennen oli vissiin tullut ainakin Sweet Sweetbacks Bad Ass Song. Mutta mä en osaa välttämättä sanoa tarkkaa historiaa Blaxploitaatio historiasta, mutta niin kuin kuitenkin jotakuinten näin meni. Se on ainakin varma, että se oli ensimmäinen ison studion levittämä Blaxploitaatio elokuva ja valtava menestys. Ja sehän starttasi sitten semmoinen Blaxploitaatio boomi, joka kesti sitten ainakin 70-luvun puoliväliin asti. Tuli Rudy Ray Mooret ja tuli Superflyt ja hetkinen, minnes vuonna on Superfly tehty? Itse asiassa mä en ole Superflyta ikinä nähnyt. Mä haluaisin nähdä. Mutta jotenkin se on mennyt vaan niin kuin multa niin kuin, tiedätkö, ohi. Mutta niin kuin, joo, puhutaan Shaftista. Niin. Eli näitähän tehtiin 3 elokuvaa. Eli Shaft, ja sitten on Shaft's Big Score, ja sitten on Shaft in Africa. Eli Shaft, kivikovat dekkari, Shaft, kylmä hymy, ja Shaft ja orjakauppa.
Joo, ja multa tosiaan orjakauppa puuttuu. Jos joku haluaa myydä mulle shaft ja orjakauppa, minä mielelläni teen tästä kauppaa kyllä, koska shaft on mielestäni hieno elokuvasarja ja ansaitsee kyllä tulla mainituksi aina vain kun on mahdollista. Multa löytyy kyllä noin suomalaiset DVD:t löytyy kyllä hyllystä, jotka on julkaistu joskus siinä 2000-luvun puolessa välissä. Ne on tosi hyviä julkaisuja, että niin kun jos ei välttämättä VHS halua, niin suomitekstillä löytyy kyllä sitten niin kun digitaalisessakin formaatissa. En mä jaksanut niitä hakea, uskokaa pois, mulla on ne kyllä. Mutta se... Mitä pitää mainita näistä, että nämä on vissiin vähän leikattuja jokainen. Ihan, vai oliko se niin, että nämä kaksi ensimmäistä on unkutteja ja sitten se kolmasta on joku 8 sekuntia leikattu tai jotain semmoista. Siis VHS:stä puhuu. Tietysti DVD on unkuttia kautta linjan. Ja huomatkaa tässä, tämä Shaft ensimmäinen, se on tätä hopeakantista MGM SL:ltä sarjaa, eli missä myös... Toi mun taannoin esittelemä Fearless Vampire Killers on. Ja sitten tää on taas tätä valkokantista. Eli nää on julkaistu eri sarjassa kyllä nää sitten. Nämä. Ja mun ymmärtääkseni tää Shaft Afrikassa on myös tätä valkokantista. Eli mitä siis mä en oo ikinä nähnyt. Mutta niin kuin luulis kaiken järjen mukaan, että näin on. Mutta siinä on Shaftia. Ja... Tietysti niin kuin pitää, aina kun puhutaan Shaftista, niin ei voi olla mainitsematta Isaac Hayesin loistavaa Shaft-temeä, jonka mä mielelläni voisin ehkä tässä videossa soittaa, mutta mä viittin riskeerata sitä, että mä saan jotain YouTuben tekijänoikeuspaskaa niskoilleni siitä. Mutta niin kuin varmasti te löydätte helposti Shaft-biisin, kun menette niin painatte sieltä Sharkista ja käytte etsimään. Joo, ja Isaac Hayesita vielä sen verran, että mä just muutaman viikon sisään katselin Isaac Hayesin pääosittaman Blaxploitaatio-elokuvan nimeltä Truck Turner. Vittu, sitä mä suosittelen, se on mun mielestä ehkä paras Blaxploitaatio-elokuva, mitä on tullut. Jos ei paras, niin ainakin yksi parhaimmistoa, kyllä. Siinä on tosi paljon toimintaa, hyviä kohtauksia, niin kuin tosi sovinistista ja rasistista dialogia, siis semmoista, mitä ei todellakaan nykypäivänä kuulla, ja niin kuin hyviä pimuja. Että kannattaa katsoa myös Shaftien lisäksi ehdottomasti Truck Turner, jos haluaa siis tutustua tähän 70-luvun urbaanin mustaan toimintaelokuvaan. Yes. Hei, olihan tässä, jumalautsi, tästä tulee niin kuin ennätyspitkä video, kuinka tästä näin pitkä tulikin, vaikka tämä laatikko oli taas täynnä ihan tyhmää kurapaskaa, mitenkäs tästä nyt näin kauan menikin sitten. Mutta niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin lupaan, että toi seuraava jakso on hieman, ja seuraava jakso ja seuraava laatikko on hieman mielenkiintoisempia sitten. Kiitoksia katsojat seurasta, kiitoksia todella paljon. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata kanava, jne, käykää videospacessa, vittu, fuck yeah, muistakaa katsella hyviä leffoja ennen kaikkea. Ja palataan sitten, kuulkaas, ensi viikolla sitten asioihin taas, videoasioihin. Siihen asti näkemiin!